mä oon saarnannut monta kertaa Jumalan koko sota-asusta, ja aina Jumalan henki antaa siitä jotakin uutta. Ja tänään me haluan tuoda vähän semmoisen toisenlaisen varusteiden pukemisjärjestyksen, mitä mä olen aikaisemmin puhunut, ja tämä järjestys, mitä mä tänään opetan, on oikeastaan sama järjestys, missä pappi, kun eteni ilmestysmajassa vaskialttarilta, vaskialtaalle, ilmestysmajan pyhään ja kaikkein pyhimpään, niin tässä oikeastaan puetaan varusteet, koko sota-asu, Jumalan koko sota-asu tässä järjestyksessä päälle. Me eletään semmoista aikaa tällä hetkellä, että kantautuu viestejä eri puolilta Suomea ja rajojen ulkopuolelta eri seurakunnista, että uskovilla on enemmän ja enemmän niin kuin voimakkaampia ja voimakkaampia hyökkäyksiä vihollisen taholta koko ajan. Ja sen tähden, ystävät, nyt jos koskaan tarvitaan sitä, että uskovat on pukeutunut Jumalan koko sota-asuun, onko joku samaa mieltä? Meidän täytyy pukeutua Jumalan koko sota-asuun, ja kuinka se tapahtuu, ja mitä me voimme omassa elämässämme tehdä, että se olisi todellisuutta, ja miten me voimme todeta, että olemmeko me pukeutuneita koko sota-asuun, niin näitä asioita mä haluan nyt käsitellä teidän kanssanne, eli milloin uskova on sotakelpoinen tai sotakuntoinen Kristuksessa. Koska kysymys on oikeasti siitä, jos me emme ole sotakelpoisia, niin silloin me alistumme vihollisen paineen alle. Silloinhan me antaudumme viholliselle, eikö niin? Eli me emme voi antautua. Meillä on mahdollisuutta antautua. Meidän täytyy vastustaa, meidän täytyy nousta ja sen tähden, koska toista vaihtoehtoa ei oikeastaan ole. Tai jos se on, niin silloin uskova on sidottu, hänet on alistettu, hänet ryöstetään putipuhtaaksi. Neljännessä Mooseksen kirjassa on todella mielenkiintoinen kohta. Täällä kerrotaan siitä, kuinka silloin kun Israelin kansa vaelsi erämaassa Mooseksen johdolla, niin heille tehtiin väestön laskenta. Laskettiin, kuinka paljon kansaa kuului Israelin kansaan, ja tässä sanotaan näin. Laskekaa, Jumala antoi siis Moosekselle tämän käskyn ilmestysmajassa. Laskekaa koko Israelin kansan väkiluku suvuittain ja perhekunnittain, ja huomatkaa, ketkä kuuluivat tähän väestönlaskuun. Ainoastaan sotakelpoiset miehet. No, sitten naiset voi ajatella, että entäs minä sitten? No, sinäkin olet mies Kristuksessa. Mä näen epäuskoisia katseita. Naisetkin ovat miehiä Kristuksessa. Me olemme osa Kristus ruumista, emmekö olekin? Onko Kristus nainen? Onko Kristus nainen? Ei ole. Kristus on mies. Ja jos sinä olet osa hänen ruumistaan, niin sinäkin olet mies. Tönöisestä naapurista, että sä oot mies Kristuksessa. Ja sun on paras uskoa se kanssa. Sun on paras uskoa se just nytten. Pitäkää katselmus sinä ja Aaron kaikista Israelin sotakelpoisista miehistä 20-vuotisista ja sitä vanhemmista osastoittain. Ja nämä vain laskettiin mukaan sotajoukkoihin. Alle 20-vuotiset ei päässyt. Ja sen tähden me tiedetään esimerkiksi, kun David aloitti uransa Saulin kuninkaan aseenkantajana, hänen täytyi olla vähintään 20-vuotias. Sitä ei, hänen ikänsä ei mainita, mutta hänen täytyi olla. Koska lain mukaan vain 20-vuotiaat ja sitä vanhemmat laskettiin sotakelpoisiksi. Ja sen tähden me nähdään myöskin tästä se, että kun ihminen tulee uskoon, niin hän ei välttämättä ole heti sotakelpoinen, vaan hänen täytyy kasvaa uskossaan, että hän voi saavuttaa sotakelpoisuuden Kristuksessa. Eli nyt on kysymys ja avainsana on se, että me olemme Kristuksessa uppoutuneena häneen, hänen henkensä voimaannuttamia, hänen henkensä valtaamia, eikö niin? Ja tämä vaatii jonkun verran sanan tutkimista ja sanan uppoutumista, että ihminen voi päästä sisälle Kristukseen. Myöskin muita kriteereitä oli, kun määriteltiin sotakelpoisuutta. Viidennessä Mooseksen kirjassa on kohtia siitä, kun kansa lähti sotaan, niin kaikki ei päästetty sotimaan, vaan täällä jälleen kerran määriteltiin se, että kuka oli sotakuntoinen.
Ja täällä piti papin astua sen Israelin sotajoukon eteen ja puhua rohkaiseva puhe ja sanoa, että kuule Israel, te ryhdytte nyt taisteluun vihollisiani vastaan, älkää arkailko, älkää pelätkö, älkää hätääntykö, älkää säikähtykö. Sama juttu, mekin olemme jatkuvassa sodassa sielunvihollisen kanssa ja sielunvihollista vastaan. Jos sinä vaellat hengessä, niin sä olet sodassa vihollista vastaan. Jos me ollaan synnissä vaeltavia, lihallisia uskovia, niin ei vihollinen meistä mitään välitä. Mutta jos me olemme todella lähellä Herraa ja vaelletaan hengessä, niin silloin vihollinen käy kimppuun ja lujaa. Sitten täällä annetaan ohjeita jakeessa 5, täällä puhutaan näin, että oikeastaan mä luon vielä jakeen 4. Sillä Herra, teidän Jumalanne, käy teidän kanssanne, sotii teidän puolestanne vihollisianne vastaan ja antaa teille voiton. Tämä on muuten totta vielä tänä päivänä, uskotko tämä? Hän vielä tänä päivänä antaa meille voiton, jos me vaellamme hänen kanssaan, jos me sodimme hänen kanssaan. Sitten täällä annetaan ohjeita, jos joku on rakentanut uuden talon eikä ole vielä sitä vihkinyt, niin palakkoon kotiinsa. Jos joku on istuttanut viinitarhan, mutta ei ole vielä korjannut se ensi hedelmää, niin palakkoon kotiinsa. Jos joku on kiilannut naisen, mutta ei ole vielä ottanut näitä vaimokseen, niin palatkoon kotiinsa. Te huomaatte, että ei tämmöinen henkilö ole satakelpoinen, jos hän on rakastunut. Eli ensin piti hoitaa nämä asiat kuntoon, mutta sitten tulee tämä tärkeä. Vielä puukoot päällysmiehet kansalle ja sanokoot, joka pelkää ja arkailee, menköön ja palatkoon kotiinsa, etteivät hänen veljensäkin menettäisi rohkeutta niin kuin hän. Ja tämä on erittäin tärkeä pointti sen takia, että silloin kun ollaan taistelemassa pimeyden valtoja voimia vastaan, niin pelolle ei saa antaa sijaa. Ja jos joku sanoo näin ja ajattelee, että hei, mä olen arka, mä olen luonnostani arka, mä oon ollut pelokas ihan lapsuudesta saakka ja mulla on ollut pelkoja, niin Raamattu sanoo, että ei hätää. Kristus sinussa ei pelkää. Ja se uusi luomus sinussa ei pelkää. Meidän tulee vaan pukeutua häneen, niin silloin me pukeudumme pelottomuuteen, Kristuksen rohkeuteen. Ei olekaan kysymys siitä, olenko minä tai oletko sinä pelokas vai arka. Kysymys on siitä, että Jeesus on rohkea, eikö vaan? Ja sen tähden ensimmäinen Pietarin kirje jatkaa vielä tässä ja vahvistaa tätä sanomaa ja sanoo näin. Ja kuka on, joka voi teitä vahingoittaa, jos teillä on kiivaus hyvään? Vaan vaikka saisittekin kärsiä vanhurskauden tähden, olette kuitenkin autuaita, eli ylionnellisia. Mutta älkää antako heidän pelkonsa, siis jumalattomien ihmisten pelon peljättää itseänne, älkääkä hämmästykö. Tämä hämmästykö ei ole ihan mun mielestä oikea käännös. Se sana on tarasso kreikaksi. Älkää menettäkö rauhaanne, älkää kiihtykö. Eli toisin sanoen, älkää ajako ladalla, koska lada kiihtyy alamäessä ja kuski ylämäessä. Nämä on näitä välivitsejä, okei. Okay. Eli jälleen kerran tässä sanotaan näin, että jakeessa 6, 1 Pietari 3:6 jatkaa näin. Älkää antako minkään itseänne peljättää. Pietari toistaa tämän. Pietari toistaa, se on niin tärkeä seikka, koska pelko avaa portteja, suojaportteja niin, että vihollinen pääsee lähelle. Ja sen tähden meidän tulee pukeutua Jumalan koko sota-asuun, täyttyä Jumalan hengellä, jotta Jumalan henki poistaa pelon, koska täydellinen rakkaus tekee mitä? Karkottaa pelon, niin. Ja silloin meidän täytyy pukeutua rakkauden haarniskaan. Ja sen tähden tämä on niin tärkeä. Tässä käytetään vielä sanoa, älkää antako heidän pelkonsa. Se sana oikeasti on phobos, kauhu. Älkää antako heidän kauhunsa peljättää itsenne. Ajatelkaa, tämän ajan ihmiset nauttii kauhusta. Sen tähden tehdään kauhuelokuvia. Koska ihminen normaalisti elää elämäänsä sellaisessa tunneköyhyydessä, että hän tarvii voimakkaita kokemuksia. Niin hän menee elokuviin silloin etsimään voimakkaita kokemuksia. No mitä siitä seuraa?
kun sä menet elokuviin ja menet katsomaan kauhuleffaa ja koet järkytyksen siinä jonkun efektin seurauksena, niin se demoni, samalla ne demonit, jotka vaikuttaa siellä elokuvissa, tulee ja sitoo ihmiseen ja ihminen voi saada pelon itseensä sen jälkeen pysyvästi. Ja nämä on vakavia asioita, sen tähden meidän pitää uskovina olla hyvin tarkkana, ja pyhitys on edelleen, ja erottautuminen on erittäin tärkeää, että me emme avaa silmäporttejamme ihan mille tahansa, vaan erottaudumme, ja silloin kun me vaellamme Herrassa ja Herran kanssa, me emme pelkää. Kun sä seuraat Jeesusta, niin se on kaikkein turvallisin paikka tässä maailmassa. Oletko samaa mieltä? Ei ole olemassa turvallisempaa paikkaa kuin se, siellä missä Jeesus on. Ja jos me ajatellaan Saulia, kuningas Saulia, hän oli sotakelpoinen, kun ensin Samuel, profeetta Samuel voiteli hänet. Hän oli todella rohkea sotilas, 10 vuosia. Saul hallitsi 40 vuotta, hän oli rohkea, hän voitti taisteluja, oli etunenässä siellä esikuvana, esimerkillinen taistelija, sotilas, peloton sotilas Herran käden alla, mutta eräänä päivänä, kun hän oli tottelematon Jumalalle, kävi niin, että ensimmäinen Samuelin kirja 16. luku kertoo, että Jumala valitsi Israelille uuden kuninkaan, ja hän otti nuoren pojan, ehkä noin 20-vuotiaan pojan, jota edes hänen isänsä ei arvostanut. Kun hänen piti, tämän Samuelin piti mennä voitelemaan Iisaan pojista joku kuninkaaksi, niin Iisaa toi 7 veljestä siihen riviin, mutta ajattelee, että se nuorin on siellä lampaiden seassa jossain, olkoot siellä, ei se nyt ainakaan David ole kuningas, kyllä tästä nyt Jumala jonkun muu valitsee. David oli vähän pätöisin hänen isänsäkin silmissä, niin kuitenkin Jumala sanoi, että Herra ei ole samanlainen kuin ihminen. Ihminen katsoo ja näkee ulkomuodot, mutta Jumala katsoo sydämeen. David tulee paikalle ja Samuel ottaa öljysarven ja voitelee hänet hänen veljensä keskellä, ja Herran henki tuli Davidiin siitä päivästä ja yhä edelleen. Taikka toinen käännös sanoo hänen päällensä siitä päivästä ja yhä edelleen. Ja tässä tämä on nyt tärkeä pointti pitää mielessä koko aika. Mutta Herran henki poistui Saulista ja Herran lähettämä paha henki vaivasi häntä. Tässä on erittäin tärkeä pointti ja monet uskovat ei halua enää kuulla tätä totuutta tänä päivänä. Jos me vaellamme Jumalan käden alla, me olemme suojassa ja me olemme puettu Jumalan koko sota-asuun. Jos me emme vaella Jumalan käden alla, niin joku muu käsi pyrkii tulemaan meidän yllemme. Uskotko sinä tämän? Tässä maailmassa ei ole hengellisiä tyhjiöitä, vaan aina ne tyhjiö pyrkii täyttymään jollakin. Jos uskova ei rukoile, jos uskova ei täyty pyhällä hengellä, niin silloin vihollinen pyrkii tulemaan ja tuomaan omat tuntemuksensa, oman ilmapiirinsä, omat vaikutelmansa, omat ideansa, omat tunteensa ihmisen ympärille. Kysymys on oikeasti siitä, että mitä ihminen lähestyy. Lähestykää Jumalaa, niin Jumala lähestyy teitä, tai lähesty maailmaa, niin maailman henki lähestyy sinua. Eli kysymys on ihan siitä, missä meidän huomiomme on. Ja me nähdään nyt, kun Herran henki oli poistunut Saulista ja hänen yltään, ja paha henki kiusaa häntä. Tämäkin oli Jumalan armoteko. Että paha henki sai kiusata Saulia, oli Jumalan armoteko. Koska vain ja ainoastaan sen kriisin kautta Jumala yritti herätellä Saulia, että ala nyt hyvä mies rukoilemaan, ala nyt hyvä mies tutkimaan kirjoituksia. Saul ei tehnyt näin. Hän ei rukoillut, hän ei tutkinut kirjoituksia, sen tähden hän ei ollut kuulijainen, ja kun hän ei ollut kuulijainen, hän menetti voitelun. Ja kun hän menetti voitelun, niin hän sai vihollisen kimppuunsa. Ja nyt me nähdään seuraavassa luvussa on tämä Goliatin haaste, jättiläinen, 3,25 metriä pitkä kaveri Israelia vastassa. Siellä on, tämä oli filistealaisten ylpeys. Goliat oli filistealaisten ylpeys. Ja hän haastaa Israelin.
jos joku kykenee taistelemaan minua vastaan ja surmaa minut, sanoo Goliat, niin me olemme teidän palvelijanne. Mutta jos minä voitan ja surmaan hänet, niin te olette meidän palvelijanne ja palvelette meitä. Ja tästä seuraa se, että koko Israel ja Saul on kauhun valtaama ja he pelkäävät suuresti. Te huomaatte, että Jumalan käsi ei ollut Israelin sotajoukon yllä. Kaikki pelkäs. Nyt kun Goliatti puhui, niin Goliatin henki laskeutui sotilaiden ylle ja se oli kauhun henki. Ja tämän tähden kansa oli aivan lamaantunut. Mä oon aina huvittanut tää kohta. Sitten tulee pieni nuori poika, parikymppinen paikalle, alkaa uhoamaan. Alkaa uhoamaan siellä ja puhuu ihmisille siellä, että mitä saa se mies, joka surmaa ton filistealaisen. Ja kaikki alkaa ihmetellä, että hetkinen, mitä sä uhoat siinä, että hei, eikö sä ymmärrä, että sä voi mennä taistelemaan vastaan. Mutta kun David toistaa, yhä uudelleen ja uudelleen toistaa, hei mitä saa toi sen mies, joka surmaa ton filistealaisen, sillä mikä on toi ympärileikkaamaton filistealainen häpäisevään elävän Jumalan taistelun rivejä. Niin David kun puhuu profetaalisessa hengessä, niin se saa aikaan valtavan semmoisen rohkeuden ilmapiirin, että sotilaat alkaa heräämään, hetkin, että mehän ollaan pelon alla tässä ja kuinka tuo kaveri on noin rohkea ja se sanoma leviää Saulille ja kuningas kutsuu hänet puutteluun siihen ja David sanoo hänelle, että hei mä meen taistelijoita vastaan. Niin kyllä se on ollut melkoinen tilanne, Saul on ajatellut, että hei, ja sä et edes tiedä, mitä sä oot, onko sä käyttänyt jotakin miestä väkevämpää vai onko sä vähän sekaisin vai eikö sä ymmärrä, että tää on kaksin taistelu koko elämänsä tää Goliatti. Paino on satoja kiloja, sä painat 760 kiloa. Mitä sä luulet, että sä pystyt siinä? Mutta Davidilla oli salaisuus. Hän oli pukeutunut Jumalan koko sota-asuun. Hän oli Jumalan hengen alla. Ja hän ei puhunut omia sanojaan. Hän puhui pyhässä hengessä. Hän puhui koko aika. Hän oli Jumalan hengen valtaama. Oikeasti ihmisen täytyy kokea tämä, vaikka kerran elämässäni niin hän tietää, miltä tuntuu, kun on Jumalan voiman alla. Se on valtava tunne. Kun me oltiin teidän kanssa Hiidenmaalla viime viikolla, ja mä olin siinä iltarukouksessa, ja Jumala yllätti. Yhtäkkiä Jumalan voima laskeutui sillä tavalla, että paino mut maahan. Mä en kerta kaikkiaan koskaan elämässäni kokenut sellaista, että mä en pysty seisomaan, mä en pysty olemaan, vaan se painoi mut naamalleni maahan, enkä mä päässyt sitä ylös. Se tuli niin voimakkaana. Ja silloin ymmärtää sen, että kun Jumalan voima laskeutuu ihmisen ylle riittävän voimakkaana, siinä ei ole mitään pelkoa. Se vie kaiken pelon pois, se vie kaiken semmoisen ilmillisen heikkouden pois. Sä tunnet vaan sen Jumalan läsnäolo ja sen valtavan voiman, minkä hän voi antaa ihmisen ylle. Ja mä huomasin myös yhden asian siinä, että ihminen ei kestä Jumalan voimaa paljon yhtään. Ei paljon yhtään. Mä rupesin huutaa, että ei enempää. Tuntuu siltä, että halkee, ei kestä sitä. Se on liian paljon. Se on liian voimakas. Ja mä ajattelen, että David oli tällaisen voiman alla siinä. Ja sitten kun Saul antaa sitten lopulta hänelle luvan, että okei, mene sitten, Herra olkoon sun kanssasi, niin Saul yrittää pukea Davidin omaan sota-asuunsa. Niin eli David sanoo, että ei käy päinsä, että en mä tämmöisiä ole koskaan pitänyt. Mä olen tottunut pukeutumaan Jumalan koko sota-asuun, mutta mä en suotu siihen, että joku ihminen yrittää pukea mua. Me emme, ystävät, voi pukea toinen toistamme sota-asuun. Me voidaan välittää Jumalan voimaa toisen ylle, mutta se ei kauaa kestä, koska kannettu vesi ei kaivossa pysy. Ja sen takia on niin äärettömän tärkeää, että ihmisellä on oma suhde Jeesukseen. Niin kuin Matteus 25 puhuu nimenomaan siitä, että nämä neitsyet, jolla oli viidellä viisaalla, jolla oli öljyä vara-astiassa, niin heillä oli lamput palamassa ja heillä oli se lähde, että he pystyivät kaatamaan vara-astiasta öljyä siihen lamppuun. Eli meillä täytyy olla se oma hengellinen yhteys Jumalan henkeen ja se tietotaito, että kun me rukoilemme, niin me täytymme hänen hengellä ja pukeudumme koko sota-asuun. Ja David ei suostunut ottamaan Saulin sota-asua yllensä. Me emme myöskään pysty emmekä pärjää semmoista tehtävästä,
tehtävässä, mihin ihmiset meidät asettaa. Me pärjäämme vain silloin, kun Jumala ohjaa meidän tehtäviin, Jumala valtuuttaa ja Jumala innoittaa ja Jumala vie. Tämä on mielenkiintoinen kohta. Oletko koskaan miettinyt, miksi Daavid valitsi purosta 5 sileää kiveä? Eihän hän tarvinnut Goliattia vastaan kuin yhden. Oletko miettinyt? Tiedätkö, että Goliatilla oli 4 veliä, 4 jättiläistä? Eli niitä oli jättiläisiä kaikkiaan 5. David ajatteli, että hei, mä olen jättiläisten tappaja. Tässä on ensimmäinen kivi. Tämä on Goliatia otsaa. Tällainen oli uskon henkiäinen yllään. Hän oli jättiläisten tappaja. Ja myöskin sinä, kun sinä kuljet Jumalan voiman alla, niin silloin, jos Herra on meidän puolellamme, kuka voi olla meitä vastaan? Ei kukaan, sanoo Raamattu. Nyt, jos me ajatellaan tätä ajakautta, missä me ollaan tällä hetkellä, niin me ollaan voimakkaasti siirtymässä Herran päivään. Lähidän tapahtumat on aika kriittisiä tällä hetkellä. Ystävät, me ollaan aivan siinä Herran päivän kynnyksellä. Monet ei halua tätä uskoa, ja monet uskottelee itselleen ja toisille, että seurakunta temmataan ennen Herran päivää. Ja mä väitän, että tulevat pettymään karvaasti. Seurakuntaa ei temmata ennen Herran päivää, vaan vaiva ja puolivälissä. Me tulemme näkemään tämän Gogin sodan, joka alkaa Lähi-idässä. Mutta sen takia meidän tulee pukeutua Jumalan koko sota-asuun. Ja me ajatellaan, ilmestyskirja kertoo Herran päivästä viimeisistä ajoista ja sanoo siellä luvussa 9, jakeessa 6, että tänne tulee todella vaikeat ajat. Ja niinä päivinä ihmiset etsivät kuolemaa, eivätkä sitä löydä. He haluavat kuolla, mutta kuolema pakenee heitä. Miksi? Koska syvyyden kaivo avautuu, koska taivaan ikkunat avautuu, koska viholliselle annetaan suuremmat valtuudet kuin koskaan aikaisemmin. Eräs nuori poika otti mun yhteyttä ja sanoi tällä tavalla, että hän oli uskova ja mä oon kertonut tämän useammassa paikassa, koska tämä tavallaan järkytti mua. Tämä oikeastaan paikansi mut siihen hetkeen, missä me ollaan. Tämä nuori poika sanoi, että uskova poika sanoi, että hänen otti yhteyttä. Toinen sama ikäinen ja sanoi, että on ollut vähän okkultismin kanssa tekemistä nuori poika. Ja nyt demonit ilmestyy hänelle säännöllisesti. Käy häneen käsiksi säännöllisesti, hän näkee ne. Ja hän pyysi apua. Me ollaan menossa ajakauteen, missä syvyyden kaivot avautuu, missä verho vedetään pois. Apokalypsis, ilmestyskirja Apokalypsis tarkoittaa verhon sivuun siirtämistä. Se tarkoittaa sitä, että hengellinen maailma tulee näkyviin. Herran päivä tulee olemaan suuri ja julkinen, näkyvä. Eli nämä vihollisen voimat tulee näkyviin. Jeesus sanoi, että niin kuin oli Noan päivinä, niin on oleva silloin, kun ihmisen poika tulee. Silloin Noan päivinä nimenomaan taivaan ikkuna tavautui, syvyyden kaivo tavautui. Nyt ei tule vesitulvaa, nyt tulee pahuuden tulva. Ystävät, meidän tulee pukeutua Jumalan koko sota-asuun. Ja silloin sä olet voittaja. Silloin sä et antaudu tämmöisen kauhun valtaan, niin kuin jumalattomat ihmiset antautuu. Ja ymmärrätte, että ei jumalattomalla ihmisellä, joka ei tunne Jeesusta, ja hänellä ei ole mitään suojaa. Ei minkään näköistä. Paha pystyy asumaan hänessä vapaasti. Uskova, joka on pukeutunut Jumalan koko sota-asuun, hän on suojattu. Paha ei pääse silloin hallitsemaan uskovaa millään elämän alueella. Hänen henkensä on kokonaan vapaa ja Jumalan hengen suojaama. Jesaja 59 antaa profetian Herran päivästä meille. Ja täällä sanotaan näin. Niin oli totuus kadonnut, ja joka pahasta luopui, se ryöstettiin paljaaksi. Herra näki sen, ja se oli hänen silmissään paha, ettei ollut oikeutta. Hän näki, ettei ollut yhtäkään miestä, ja hän ihmetteli, ettei kukaan astunut väliin. Silloin hänen oma käsivartensa auttoi häntä, hänen vanhurskautensa häntä tuki. Ja hän puki yllensä vanhurskauden kuin rintaharniskan, ja pani pelastuksen kypärän päähänsä. Hän puki koston vaatteet puvuksensa ja verhoutui kiivauteen niin kuin miekkaan. Sä oot varmaan lukenut tämän kohdan, mutta ootko ajatellut sitä, että kun Herra pukeutuu, niin tämä viittaa myös siihen, että tämä Herra sattuu asumaan sinussa. Tämä Herra sattuu asumaan henkensä kautta sinussa, eikö vaan? Hän haluaa siis pukeutua sinussa. Hän haluaa valmistautua sinussa tätä vaikeaa aikaa vastaan. Silloin kun oli maon aikana, kun oli toi Kiinassa tämä vallankumous,
niin monet julistajat siellä julisti, että ei ole mitään hätää kansalla ja että ei tarvitse teidän millään tavalla valmistautua ennen tätä vallankumousta. Ja sitten kun se aika tuli ja uskovia alettiin vainoamaan, niin ihmiset oli hyvin katkeria saarnaajille, jotka oli saarnannut vaan, että nyt on rauha, ei hätää mitään. Ja sen takia aivan samalla lailla saarnataan tänä päivänä seurakunnissa. Seurakunta temmataan ennen vaivan aikaa pois, ei meillä ole mitään hätää. Meidät vaan temmataan pois täältä ja sitten alkaa vaikeudet. Entä jos ei näin käy? Entä jos tuleekin suuret ongelmat tänne ja vainot, uskovien vainot myöskin, ja kansa on täysin valmistautumaton. Mä haluan ainakin julistaa, ystävät, sitä, että meidän tulee valmistautua, meidän tulee pukeutua Jumalan koko sota-asuun, ja meidän tulee vaeltaa Herran kanssa, niin me olemme suojassa, ja seurakunta tulee olemaan turvapaikka Jumalan kansalle. Ja sen takia me katsotaan tätä Jumalan sota-asua, Efesolaiskirje 6.13, tällä sanotaan näin. Sen tähden ottakaa päällenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suoritettua ne pysyä pystyssä. Huomaatteko tässä, että tässä on yksi tärkeä, tai oikeastaan monta tärkeää pointtia, mä tuon ne yksitellen esiin. Ottakaa päällenne. Se verbi, tekosana on auristin muodossa, tarkoittaa mennyttä tapahtumaa, joka on edelleen voimassa. Tarkoittaa sitä, että sillä hetkellä, kun sinä tulit uskoon, niin sinun uusi sisäinen ihmisesi puettiin Jumalan koko sota-asuun. Se on jo sinussa. Käänny naapurin puoleen ja sanota, että sinussa on jo se sota-asu. Ja sun on muuten parempi uskoa se. Sun on parempi uskoa se. Mutta mä kohta selitän sen, että minkä takia Raamattu sanoo, että kuitenkin kehottaa meitä aktiivisesti, ottakaa päällenne. Tässä on erittäin tärkeä merkitys. Voidaksenne pahana päivänä tehdä vastarintaa? Se sana paha päivä, poneros, tarkoittaa päivää, jolloin vihollinen pistää sinut ponniskelemaan. Jolloin vihollinen pistää sut raatamaan, jolloin vihollinen aiheuttaa sulle mielipahaa, jolloin vihollinen aiheuttaa sulle harmia, ongelmia. Kuka on kokenut tämmöisiä päiviä joskus? Kuka ei ole kokenut koskaan? Jos olisit nostanut kätes, niin olisit saanut jatkaa tätä puhetta. Myöskin poneros tarkoittaa vaaraa ja ansaa. Te huomaatte sen, että monta kertaa meidän elämäämme tulee monenlaisia vaikeuksia, ongelmia, menee kodinkoneita hajalle, tulee tapaturmia, tulee vaikeuksia, sairauksia. Vihollinen on monta kertaa mukana. Tänä päivänä ei julisteta vaan vihollisesta mitään, vaan sanotaan, että no, tämmöistä sattuu ja sattumia siellä, sattumia täällä ja jos tulee sairauksia, niin no joo, kyllä näitä tulee ja selitetään kaikki inhimillisesti. Ystävät, siellä on vihollinen myöskin taustalla tekemässä koko aika omaa työtänsä ja vihollinen menestyy parhaiten silloin, kun ihmiset ajattelee, että sitä ei ole olemassakaan. Niin kuin kuulemma eräs hellontolainen julistaja Paimen oli sanonut, että länsimaissa ei ole ollenkaan pahoja henkiä. Ne on Afrikassa, ne on Kaukoidässä, mutta Euroopassa ja Pohjoismaissa niitä ei ole. Tämä on jonkun hellontalaisen Paimenen toteama. Mä olen sitä mieltä, että hän on kyllä pahasti väärässä. Koko maailma on pahan vallassa, sanoo ensimmäinen Johanneksen kirje täällä 2:15. Koko maailma on pahan vallassa. Ja sen takia meidän täytyy ymmärtää tämä asia. Ja täällä Paavali jatkaa ja sanoo näin, että voisitte kaikki suoritettua ne pysyä pystyssä. Erittäin tärkeä sana histemii. Ja tämä histemii-sana tarkoittaa, että voisitte kaiken tämän vaivan, harmin, vastoinkäymisen keskellä pysyä lujana, pysyä tasapainossa, pysyä turvassa, pysyä vahingoittumattomana.
Huomaatteko? Ja tässä puhutaan siitä sinun uudesta identiteettisestä. Jumala haluaa suojella meitä. Ja jos me olemme pukeutuneet koko sota-asuun, niin me pysymme tasapainossa vaikeuksien keskellä. Vaikka harmeja tulee, me emme voi estää harmien tulemista. Niitä tulee. Koska vihollinen tuo ja hyökkää meidän kimppuumme, se tuo harmeja ihmisten kautta, se tuo harmeja suoraan ja vaikuttaa monella tavalla. Mutta kun sinä olet puettu Jumalan koko sota-asuun, sä pysyt tasapainossa, sä pysyt pystyssä, sä pysyt vahingoittumattomana. Ja tämä on niin kuin mahtava sanoma, tämä on mahtava ilouutinen. Myöskin siellä sanotaan, että voisitte pahana päivänä tehdä vastarintaa. Siinä käytetään sanaa anthistemi, eli seistä lujana vastaan. Seistä vastaan. Eli ei antaa yhtään periksi, vaan vastustakaa perkelettä niin, se teistä pakenee. Eli perkele ei kestä kauaa vastustamista. Kun sä vastustat pyhässä hengessä, sä ylistät Jumalaa, sä palvelet Jumalaa, kiinnität huomiosi Kristukseen, niin silloin vihollinen ei kestä kauaa sitä, vaan se pakenee. Eikä se voikaan, kun sana sanoo, että sen pitää paeta, niin se pakenee. No nyt kun me puetaan koko sota-asu, meidän täytyy ymmärtää yksi asia. Sillä hetkellä, kun sä oot tullut uskoon, niin sinun on luotu uusi sisäinen ihminen, joka on yhtä Kristuksen kanssa. Ja tämä uusi sisäinen ihminen on puettu Jumalan koko sota-asuun. Se on Herran sota-asu. Siis on hänen sota-asunsa, Jumalan koko sota-asu. Ja tämä uusi luomus on yhtä Jeesuksen kanssa, niin silloin se on puettu Jumalan koko sota-asuun. Mutta meissä on myöskin ulkoinen vanha ihminen, liha, joka voi itse tehdä päätöksiä ja valintoja, joka voi itse valita, että mä en tänään jaksa rukoilla, mä en tänään jaksa totella Jumalan sanaa, tänään mä teen niin kuin itse haluan. Niin silloin ihminen ei ole puettu sota-asuun. Siis se sota-asu, joka sinussa on, ei ole tullut näkyviin ja esiin. Miten tätä voisi kuvata? Esimerkiksi niin, että sulla on kananmuna. Ja sä kuorit sen, niin sieltä tulee jotain muuta esiin. Aivan samanlailla tämä liha meissä on kuin kuori. Kun se murretaan ja riisutaan pois, niin se todellinen identiteetti sinussa tulee esiin ja tulee näkyviin. Ja se todellinen identiteetti sinussa on puettu Jumalan koko sota-asuun. Niin kuin roomalaiskirja 7.22 puhuu tästä sisäisestä ihmisestä. Nyt tämä on tärkeä pointti ja mä toivon, että sä keskityt oikein. Koska jos sinä olet hengellinen uskova, vaellat hengessä, vaellat rukouksessa, varoot itseäsi synnistä ja haluat totella Jumalan sanaa, niin kuin Raamattu kehottaa meitä tottelemaan, niin silloin sulla on taistelu sielun vihollista vastaan. Mutta jos me emme ole täynnä Jumalan henkeä, eikä sota-asu ole tullut meissä esiin, vaan meidän lihallisuutemme vallitsee, niin silloin meillä on lihallinen taistelu omia himoja vastaan ja lähimmäisiä vastaan. Oletko nähnyt uskovaa, joka tappelee toisia uskovia vastaan? Kyllä niitä joskus on nähty. Ja nämä on just semmoisia, jotka ei ole pukeutunut Jumalan koko sota-asuun. Nimittäin jos Jumala on saanut pukea uskovan, ja uskovaa on todella niin kuin Jumalan hengen valtaama, niin hän ei taistele ihmistä vastaan, vaan silloin hän näkee aina ihmisen takana tai hänen sisällään tai siinä ympärillä sen vihollisen. Hän näkee niin kuin Jumala. Hän ei katso ulkomuotoa, hän katsoo sydämeen. Eli syvällinen ihminen, ihminen joka on täynnä Jumalaa, hän on syvällinen ihminen. Hän näkee syvälle. Hän näkee myöskin lähimmäiseen pintaa syvemmälle. Pinnallinen ihminen, joka on ulkoa ohjautuva, näkee vain lähimmäisessä ulkokuoren. Ja silloin hän ei osaa taistella muuta kuin lähimmäisen sitä ulkoista liallisuutta vastaan. Ajattele, meillä on mahdollisuus koko aika. Jos mä en vailla hengessä, niin mä joudun taistelemaan koko aika omia pahoja ajatuksiani vastaan, ehkä omia haavojani vastaan, ehkä omia tunnelukkojani, omia pelkojani, omia kauhujani, omia vanhoja kipeitä muistojani vastaan.
Toinen vaihtoehto on se, että sä olet Jumalan hengen valtaama ja Jumalan henki kuolettaa näitä sinun heikkouksiasi ja sä oot vapaa taistelemaan Herran sotia. Kumpi vaihtoehto miellyttää sinua enemmän? Ja tämän tähden meille sanotaan, että koska me emme ole lihallisuutemme tähden heti aamusta alkaen välttämättä pukeutuneita Jumalan koko sota-asuun, niin Raamattu sanoo pukekaa. Ja siellä oikeasti käytetään sanaa Efesolaiskirje 6.11, uppoutukaa sisään. Uppoutukaa sisään alkutekstin mukaan Jumalan koko sota-asuun. Voidaksenne kestää perkeleen kavalat juonet. Eli jos me emme uppoudu sisään Kristukseen, niin Raamatun mukaan me emme voi kestää perkeleen kavalia juonia. Jos me laiminlyömme rukouksen, jos me laiminlyömme henkilökohtaisen kohtaamisen Jumalan sanan ja Jumalan hengen kanssa, niin me emme voi kestää. Silloin me masennumme, ahdistumme, meidät painetaan alas. Ja me emme ole silloin pukeutuneet. Tämä Jumalan sota-asu ei ole tullut näkyviä esiin. Tämä on erittäin tärkeä. Tämä on niin kriittinen asia ja pointti tänä aikana. Mä toivon, että sä todella annat noiden kuvien oikein uppoutua sinuun tällä hetkellä. Että sä muistat sen, että sinussa on koko sota-asu jo. Ja jos sinä rukoilet, se tulee esiin ja sinä olet suojattu silloin. Ja tämä on ihan hirmu hyvä uutinen. Tämä on itse asiassa vähintään 3 halleluja huudon arvoinen. Halleluja. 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 Lähdetään pukeutumaan Jumalan koko sota-asuun. Ja niin kuin mä sanoin, ilmestysmaja osoittaa järjestyksen. Vaskialttari, vaskiallas, sitten taas tämä ilmestysmajan pyhä ja siellä olevat esineet. Siellä näiden järjestyksen mukaan Jumala alkoi puumaan mulle ja sen tähden mä en alakaan nyt totuuden vyöstä, vaan mä lähden liikkeelle alttiuden kengistä. Seisokaa siis, täällä koko aika on tämä perusajatus on tämä. Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettyinä. Seisokaa siis niin, että teillä on kenkinä jaloissanne alttius rauhan evankeliumille. Eli jos me emme pukeudu, niin me emme pysy lujina. Jos me emme pukeudu, me emme pysy tasapainossa. Jos me emme pukeudu, joku tulee ja tölväsee meitä sanoilla ja meidän rauhamme järkkyy heti ja me välittömästi loukkaannumme. Meillä ei ole sota-asua silloin. Jos sä olet pukeutunut koko sota-asuun, niin sulla on niin suuri sisäinen turva, että sinä et järky, kun joku tulee ja yrittää järkyttää sinua. Ja näitä järkyttäjiä riittää. Tämä on niin järkyttävä paikka tämä maa tänä päivänä, että järkyttäviä henkilöitä riittää. Olkoon kenkinä jaloissanne alttius tai valmius rauhan evankeliumille. Kun uskova aamulla herää, niin hän tekee valinnan sillä hetkellä. Elänkö minä tämän päivän Jeesukselle vai en? Uppoudunko minä nyt tässä hetkessä, aloitanko minä rukouksen tästä hetkestä vai en? Vietäkö mä aikaa nyt Jeesuksen kanssa vai lähdenkö mä heti liikkeelle ja ensin kahvi, sitten Jeesus. Ensin Hämeen Sanomat, sitten Jeesus. Ensin televisio auki, sitten Jeesus, tai ei Jeesusta ollenkaan. Eli tämä on just se käytännön asia, eli heti tehdään se valinta, eli kenkien päälle ja jalkoihin laittaminen viittaa valinnan tekemiseen. Lähdenkö minä vaeltamaan tänä päivänä Jeesusta seuraten vai en? Onko Jeesus minun silmieni edessä tänään? David sanoi aikoinaan, minä pidän Herran aina edessäni. Kun hän on minun oikealla puolellani, en minä horju. Ja sen tähden David piti äärettömän tärkeänä, muistaakseni psalmissa 5, hän joka aamu meni uhraamaan ennen työpäivää alkamista.
Hän oli kuningas, hän oli tuomari, hänen piti antaa oikeita tuomioita, hänen piti kuulla Jumalan ääni, hän uhrasi, hän odotti. Siellä sanotaan, varhain minä valmistan sinulle uhrin ja odotan. Hän odotti, että hänet puetaan koko sota-asuun. Hän odotti, että Jumalan henki tulee hänen päälleen. Ja sen tähden on äärettömän tärkeä. Matteus 26 ja 41, täällä Jeesus itse sanoi opetuslapsilleen silloin, kun oli tämä kiiras torstain yö, valvontayö Herran kunniaksi. Ja hän sanoi täällä Pietarille, Jaakobille, Johannekselle, opetuslapsilleen, valvokaa ja rukoilkaa, ettette joutuisi kiusaukseen. Henki tosin on altis, mutta liha on heikko. Ja meissä on valitettavasti tämä liha, ja liha on heikko. Ja jos me emme pukeudu koko sota-asuun, niin me emme kestä. Pietari uhosi vähän just sitä ennen, että Herra, vaikka mun pitäisi kuolla sun kanssasi, niin mä en sua kiellä. Ja silti hän kielsi 3 kertaa. Hän ei ollut puettu koko sota-asuun. Ja nyt kun Juudas tulee sen joukon kanssa, niin Pietari sohii vähän aikaa miekan kanssa, mutta kun Jeesus, hän huomaa, että Jeesus ei taistelekaan, eikä käytäkään sitä valtavaa voimaansa yhtään puolustautuakseen, vaan hän sanoo jopa, että pistä miekkasi tuppeen, että etkö tajua, että mä voisin rukoilla isääni, niin että hän heti lähettäisi mulle enemmän kuin 12 legioonaa enkeleitä, mutta he huomasivat, että hetkinen, Jeesus ei taistele ja kaikki häipy saman tien. Ja sen takia on äärettömän tärkeää olla valmiina. Jeesus sanoi, että rukoilkaa, rukoilkaa, pojat nukku. Poikien piti rukoilla ja tukea Jeesusta. Ajatelkaa, he olisivat voineet tukea Jumalaa. He olisivat voineet tukea Jeesusta siinä rukoustaistelussa, mutta he nukku. He olivat juoneet 2 lasia liikaa viiniä. He olivat 2 lasia juoneet liikaa siellä pääsiäisaterialla ja oli niin väsyttävä ilmapiiri ja siinä ei nukahti ja näin pääsi käymään. Elikkä ensimmäisenä alttiuden kengät, uskova tekee valinnan heti, pyrinkö minä tänään pukeutumaan koko sota-asuun, pyrinkö minä täyttymään rauhalla, pyrinkö mä tämän rukouksen aikana täyttymään niin Jumalan rauhalla, että mä olen tänään hänen henkensä valtama ja hän pääsee ohjaamaan mua ja johdattamaan mua. Ja sen tähden Johanneksen evankeliumissa Jeesus antoi erittäin tärkeän esimerkin täällä luvussa 13. Hän pesee opetuslastensa jalat. Ja Pietari esteli ja sanoi, että hei, sinä et saa pestä mun jalkoja, niin Jeesus sanoi, että jos ellen minä sinua pese, ei sinulla ole osuutta minun kanssani. Aamusta asti, siitä lähtien Jeesus haluaa pestä meidän jalkamme, koska alttiuden kenkiä ei likaisiin jalkoihin laiteta. Hän haluaa pestä meidän jalkamme, me rukoilemme, me lähestymme Jumalaa, me puhdistaudumme, turvaamme Jeesuksen vereen. Jeesus sanoi, joka on kylpenyt, ei tarvitse muuta kuin, että jalat pestään, ja niin hän on kokonaan puhdas. Kokouksia pidetään sen takia, ystävät, että me voimme hengellisessä mielessä pestä toistemme jalkoja. Kokouksia pidetään sen takia, että joka ikinen uskova pääsisi jälleen semmoiseen tuoreeseen yhteyteen Jumalan kanssa. Nyt pääsiäisenä mä luin lehdestä juuri, että muutamat papit, luterilaiset papit, oli jossain ostoskeskuksessa niin mennyt pesemään ihmisten jalkoja siellä. Ja osa teistä saattoi lukea. Mun täytyy sanoa rehellisesti, mä en näe siinä mitään hyötyä. Jos se koki, että se oli jonkunnäköinen evankeliumiskeino, niin ehkä se oli hyvä, en tiedä. Mutta oikeasti jalkojen peseminen on sitä, että pääsemme tuoreeseen yhteyteen Jumalan kanssa, ja meillä ei enää maailman tomu häiritse meidän vaellustamme, vaan meillä on kerta kaikkiaan niin läheinen rakkaussuhde hänen kanssaan, että hei, Herra, mä haluan, että mun jalkani on puhtaat, mä haluan, että mun vaellukseni on puhdasta, mä haluan, että mulla on rauhan kengät jalassa, että mulla on alttiuden kengät jalassa, että niillä vain mä voin seurata Jeesusta. Vain niiden kanssa mä voin taistella Herran sotia. Toisessa Mooseksen kirjassa luvussa 3. Mooses oli ollut 40 vuotta erämaassa. Hän oli varmaan menettänyt jo toivonsa, että hänestäkö tulisi Israelin kansan vapauttaja. Niin just silloin, ystävät, Jumala ilmestyy. Juuri silloin, kun sä ajattelet, että Jumala on mut hylännyt.
Just silloin, kun sä ajattelet, että ei ole enää inhimillistä toivoa, juuri silloin, kun sun luonnollinen inhimillinen uskosi on kuollut, Jumala ilmestyy. Herra enkeli ilmestyi Moosekselle, tule liekissä keskellä orjantappuraa pensasta. Ja hän näki, että pensas paloi ilmi tulossa, mutta pensas ei kuitenkaan kulunut. Mooses tulee lähelle katsomaan, miksi pensas ei pala poroksi. Herra näki hänen tulevan ja huutaa Moosesta. Mooses vastaa, tässä ole. Herra sanoi, älä tule tänne. Riisu kengät jalastasi, sillä paikka, jossa seisot, on pyhä maa. Omat kengät pois. Eli tässä on juuri se, joka ikinen aamu hän huutaa meille samanlailla. Hei, tuu tänne näin. Tuu tänne näin, että älä lähde omien kenkien kanssa. Pue alttiuden kengät jalkaan. Kun Mooses sai Jumalalta uudet kengät jalkaan, niin koko seuraavat 40 vuotta oli täysin erilaista. Täysin erilaista. Jumala muuttaa meidän päivämme. Me voidaan vaeltaa, tehdä itse oman järjen mukaan valintoja joka päivä. Mutta jos me puetaan alttiuden kengät jalkaan, niin Jumala ohjaa meitä. Ja se päivä ei ole hukkaan heitetty. Se on Herraa seuraten. Se on menestyksekäs päivä. Se on päivä, jossa me saadaan sotia Herran sotia. Ketä kiinnostaa? Seuraava, joka puetaan päälle, on totuuden vyö. Ja tämä on juuri se, että kun ihminen tekee ensin valinnan, okei, minä Herra haluan tänään antautua sulle, mä tänään rukoilen, aloitan päiväni rukouksessa, Herra täytä mut hengelläsi ja valtaa mut voimallasi ja Herra anna mun uppoutua sinuun. Niin sitten sen jälkeen, kun ihminen on tehnyt valinnan, että joo, mä seuraan Herra nyt suojaa, mä nyt rukoilen niin kauan, että Herra, että sä pääset täyttämään mut hengelläsi, niin sitten tulee se totuus. Sen jälkeen tulee totuus. Jumalan henki näyttää, että okei, voi näyttää, että toi nyt sun elämässä on vielä vähän vinksallaan, tossa on syntiä ja näin poispäin. Ja silloin tulee tämä totuuden vyö. Ihminen ei voi vyöttäytyä totuuden vyöhön, jos hänen elämässä on valhetta. Jos on valhetta, läpinäkymättömyyttä jollain elämän alueella, totuuden vyö johtaa meidät, ystävät, siihen, että meistä tulee läpinäkyviä, aitoja, rehellisiä, läpinäkyviä, sellaisia uskovia, jotka ei ole mitään salattavaa. Ja silloin me kestämme vihollisen edessä. Vihollisen edessä ei voi kestää, jos on pimeyttä, koska vihollinen, joka elää pimeydessä, näkee pimeyden heti, uskotko tämän? Jos meissä on pimeyttä, niin vihollinen näkee sen heti. Ja jos meissä on pimeyttä, niin vihollinen tulee ja iskee miekkansa siihen pimeyteen heti. Ja sen takia Herra haluaa meidät viedä ensin totuuden lähteelle ja nähdä se oma tilanteemme. Onko meidän elämässä vilppiä? Ei ole. Parannus on tehty. Hyvä. Jos parannus on tehty, niin silloin me pysymme lujina pystyssä. Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettyinä. Jos me ollaan läpinäkyviä, rehellisiä, avoimia, meidän elämässä on vilppiä, niin kukaan ei voi kaataa sua. Kukaan ei voi kaataa sua. Sä pysyt pystyssä, oli minkälainen myrsky vaan, niin kukaan ei voi kaataa sua. Eli rehellisyys, avoimuus todella pitää pystyssä. Ja sen takia Jeesus sanoi Matteuksen evankeliumissa luvussa 5. Te olette maailman valo. Ei voi ylhäällä vuorella oleva kaupunki olla kätkössä. Eli jos olet valo, et voi kätkeä mitään. Eiks niin? Huomaatko, että tässä ei sanota näin. Teillä on maailman valo. Ei, vaan te olette maailman valo. Ootko miettinyt tätä? Tämä kertoo, että sun olemuksesi on valoa. Raamattu sanoo, että Jumala on valo. Hänessä ei ole mitään pimeyttä. Ja nyt sinussa oleva uusi luomus on yhtä tämän valo Jumalan kanssa. Eli silloin sinussakaan ei ole mitään pimeyttä. Paitsi liha, jos liha saa hallita. Ja tämä liha on se pimeys, mihin vihollinen voi käydä käsiksi. Ei siihen valoon. Se ei pysty käymään valoon käsiksi. Ja jos me nähdään se kirkkaus, mikä meissä asuu, se Jumalan hengen kirkkaus, niin se saisi meidät varmasti aivan uudella tavalla kääntymään Herran puoleen. Mä oon monta kertaa miettinyt sitä, kun joskus katsellut ohjelmia näistä hinduista,
ja näistä munkeista, jotka asuu siellä Kaukoidässä. Ja niitä on tuhansia, tuhansia, tuhansia. Ajatelkaa, kuinka koko sydämisesti ne antautuu palvelemaan niitä pahoja henkiensä. Ne koko elämänsä omistaa, ne meditoi koko elämänsä. Ne saattaa, yksikin nuori poika siellä oli kuvattu, niin hän meditoi. Ja hän oli täysin sen demonin vallassa. Hän oli viikkoja syömättä ja juomatta. Se oli kameraryhmä, joka kuvasi sitä koko aikaa. Kukaan ei vienyt sille nuorelle pojalle. Hän oli jatkuvassa transsitilassa, antautunut sille pahalle hengelle. Kukaan ei vienyt vettä, kukaan ei vienyt ruokaa. Viikkotolkulla kaveri oli siinä istu puun alla. Monet on näin antautuneita pahoille hengille, niin emmekö me voisi olla täysin antautuneita suurelle Jumalalle, jonka kanssa me elämme ikuisuuden? Tästä on oikeasti kysymys. Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettyinä, ja jos voi olla totuudessa avoimuudessa, niin sä pysyt lujana, sä pysyt turvassa. Kukaan ei voi sua vahingoittaa, sä olet silloin Herrassa vahingoittumaton. Te olette maailman valo. Ei voi ylhäällä vuorella oleva kaupunki olla kätkössä, eikä lamppua sytytetä ja panna vakan alle, vaan lampun jalkaan, niin se loistaa kaikille huoneessa oleville. Eli tämä sota-asu kuvaa tätä valoa. Tämä on valon sota-asu. Se tuodaan esiin, tämä valon varustus. Se tuodaan esiin kaikille näkyväksi. Ja silloin, kun ihminen uskaltaa olla avoin ja rehellinen, hän on suojattu. Ja hän suosittelee silloin Herraa ja itseäänkin muiden omalle tunnolle koko aika. Ja silloin ihmiset hermostuu. Jos sä olet kirkas lamppu ja menet pimeään huoneeseen, niin ne ihmiset, jotka siellä pimeässä huoneessa tekee iljettäviä asioita, niin totta kai ne suuttuu sulle. Kun sä tulet sinne lamppuskaan, sun pää säteilee. Sä tuut sinne ja puhut niille ja sanoo, että hei, se mitä sä teet on väärin. No ihan selvä se on, että ne suuttuu siitä. Mutta se on meidän tehtävä, loistaa kirkasta valoa, eikö vaan? Ja tämä on se, mihin Jumala pyrkii nytten näinä viimeisinä aikoina. Hän pistää meidän lamppumme loistamaan. Psalmi 51 ja 6 sanoo, että totuutta sinä tahdot salatuimpaan saakka. Salatuimpaan saakka. Hän on Jumala, joka on täysin läpinäkyvä. Hän on Jumala, joka elää kaupungissa, joka on täysin läpinäkyvä. Ja hänen kansansa, sen tähden hän tulee olla täysin läpinäkyvä. Psalmi 93 kertoo meille myöskin vielä siitä, mitä tämä vyöttäytyminen tarkoittaa. Herra on kuningas. Hän on pukenut itsensä korkeudella. Herra on pukeutunut, vyöttäytynyt voimaan. Niin pysyy maanpiiri lujana, se ei horju. Vyöttäytyminen viittaa siihen, että ihminen alkaa täyttymään pyhällä hengellä. Kun sä alat rukoilemaan aamulla, sä teet valinnan, minä seuraan tänä päivänä Jeesusta. Silloin sä puet jo alttiuden kengät jalkaan. Sen jälkeen sä alat täyttymään Jumalan hengellä. Hän alkaa täyttämään sua valolla ja sä alat näkemään oman tilasi tarkemmin ja tarkemmin. Sä teet parannusta, Jeesuksen veri puhdistaa ja sinä vyöttäydyt voimaan. Ja sinä lähdet liikkeelle ja seuraava varuste, mikä tulee esiin, on vanhurskauden haarniska. Koska nyt kun sä olet vyöttäytynyt ja käsitellyt synnin, niin nyt tulee se vanhurskaus esiin. Sä ymmärrätkin, että hei, mä olen hyväksytty Jeesuksen veren tähden. Mä kelpaan Jeesuksen veren tähden. Mun ei tarvi omia tekoja edes suorittaa. Mä tiedostan olevani hyväksytty. Ja sen takia Raamattu jälleen sanoo, seisokaa siis. Jos minun pukunani on vanhurskauden haariska ja se on tullut esiin, niin minä pysyn pystyssä vaikeuksien edessä. Joku voi tulla sanomaan, että mikä uskova sä olet ja sun käytöksessä on sitä sun tätä. Mutta kun sä olet täyttynyt Jumalan hengellä, sä olet täyttynyt ja sä tiedät, että Jumala sisäisesti puhuu sulle, sä kelpaat. Niin mitä sen väliä, mitä ihmiset sanoo sen jälkeen? Ootko samaa mieltä? Mitä ihmisen mielipiteellä on merkitystä, jos Jumala on sitä mieltä, että sä kelpaat? Nyt tämä vanhurskauden sota-asu on myöskin rakkauden ja uskon haarniska. Täällä sanotaan näin. Älkäämme siis nukkuko niin kuin muut, vaan valvokaamme ja olkaamme raittiit.
Sillä ne, jotka nukkuvat, ne yöllä nukkuvat, jotka juovat itsensä juovuksiin, ne yöllä juovuksissa ovat. Mutta me, jotka olemme päivän lapsia, olkaamme raittiit ja olkoon pukunamme uskon ja rakkauden haarniska ja kypärinämme pelastuksen toiva. Me näemme, että tämä vanhurskaus, joka tarkoittaa sitä, että sinä kelpaat, sä olet syytön, sä kelpaat Jumalalle. Sä olet syyttömäksi julistettu, sä olet hyväksytty. Mutta se on myöskin rakkauden ja uskon henkisyyden haarniska. Kun sä edelleen rukoilet ja pyydät, että Herra, valtaa mut tänä päivänä. Sä olet käsitellyt kaiken sen, mitä pyhänkin on valossa sinun eteesi tuonut. Sä olet vyöttäytynyt totuuden vyöhön. Niin seuraavaksi tulee esiin tämä vanhurskauden ja rakkauden ja uskon haarniska. Ja sä alat rukoilemaan uskon hengessä. Sulla tulee uskon henkisyys siihen rukoukseen. Se alkaa se uskon henkisyys vaikuttaa ja sä huomaat, että hetkinen, että nyt Jumalahan innoittaa mua tässä. Että sä alat ihan innostumaan. Tiedätkö, että rukouksessa voi ihan jopa innostua. Ja silloin on hyvä, kun alkaa innostumaan, tajua, että hei, nyt henki innostaa mua, innoittaa. Silloin on tämä uskon henki, uskon haarniska tullut esiin. Ja silloin sä kestät sen koetuksen, mitä vihollinen tuo. Ystävät, silloin kun uskova rukoilee aamusta ja alkaa täyttymään pyhällä hengellä ja pukeutumaan Jumalan koko sotasuun, sitten vihollinen hyökkää heti. Ja jos vihollinen hyökkää sua ja alkaa tulemaan pahoja ajatuksia, niin sä voit iloita. Hallelujaa! Nyt vihollinen pitää mua oikein näiden kuulien ja nuolien arvoisena. Sä olet silloin arvollinen siihen. Matteus 4:3. Täällä sanotaan näin. Henki vei Jeesuksen ylös erämaahan perkeleen kiusattavaksi. Kun Jeesus oli paastunut 40 päivää ja 40 yötä, tuli hänen lopulta nälkä. Silloin kiusaaja tuli hänen luokseen ja sanoi hänelle, jos sinä olet Jumalan poika, niin käske näiden kivien muuttua leiviksi. Eli tämä on se ensimmäinen asia, millä vihollinen hyökkää suoraan sun identiteettiisi. Ihan suoraan, et sä mikään uskova ole. Oletko sinä muka uskova? Onko Jumala muka sanonut sulle? Elätkö sinä muka niin kuin uskovan pitää elää? Totteletko sinä muka Jumalan sanaa? Eikö sun ajatuksiin tule nytkin pahoja ajatuksia? Ei noin pahoja ajatuksia ajatteleva voi olla Jumalan lapsi. Se hyökkää tällä tavalla koko aika ja se muuttaa strategiaansa sinun kohdallasi koko ajan. Se etsii sinun heikkoja kohtiasi koko ajan. Ja sen takia tämä käsitys siitä, että hei, mä olen Jumalan lapsi, mulla on vanhurskauden haarniska, mä kelpaan Jumalalle, mä olen Jumalan lapsi, mä olen rakastettu, kun mulla on rakkauden haarniska. Huomaatteko, me tarvitaan rakkauden haarniska, me tarvitaan vanhurskauden haarniska. Vihollinen ampuu nuolia, ne ei läpäise vanhurskauden haarniskaa. Koska sä tunnet oman asemasi, sä tiedät, että sä oot Jumalan lapsi. Sun sydämes todistaa sen, että sä olet Jumalan lapsi. Amen. Ja sen tähden on tärkeää tietää oma asemansa Kristuksessa. Mä luen ja mä uskon siihen, mitä sana sanoo mulle, ja mä pidän siitä huolta, niin silloin vihollinen joutuu perääntymään, kun sä vastustat perkelettä. Vain sillä, että tiedostat oman asemasi, sä jo vastustat perkelettä ja perkele joutuu pakenemaan. Tärkeä pointti. Seuraava on uskon kilpi. Nyt puhuttiin, tämä vanhurskauden haarniska on sellainen, joka puhuu sun asemastasi Kristuksessa. Mutta uskon kilpi on aktiiviseen sodankäyntiin. Sillä torjutaan aktiivisesti pahoja sanoja, jotka tulee viholliselta. Pahoja ajatuksia, jotka tulee viholliselta, pahoja sanoja, jotka tulee ihmisiltä, ja sä aktiivisesti torjut. Jälleen kerran, seisokaa siis. Jos sinä olet ottanut käteesi uskon kilven, niin sä pystyt torjumaan niitä pahoja sanoja. Sä et alistu. Vihollinen tulee ja painaa maahan ja sanoo, että et sä parane. Et sä selviä, sä et saa työpaikkaa, sun asiasi ei järjesty, kukaan ei sua auta. No sä voit, joka sanalla se voi painaa sua alas. Toinen vaihtoehto on se, että
Jeesuksen nimessä mä en ota noita sanoja vastaan. Mä olen Jumalan lapsi ja Jeesus auttaa mua. Heittäkää kaikki murheenne hänen päällensä, hän pitää teistä huolen. Sä voit referoida Jumalan sanaa ja viitata siihen koko ajan. Kaiken minä voi hänessä, joka minua vahvistaa. Me voidaan valita tämä. Tai me voidaan alistua ja vihollinen painaa meidät aivan maan rakoon silloin. Mutta jos me emme alistu, niin silloin me pysymme lujina, me pysymme tasapainossa, me pysymme terveinä, vahingoittumattomina, koska Jumala suojelee meitä. Tämä on aktiivista suojautumista. Ja katsotaan vielä tämä sana. Kaikessa, toinen käännös sanoo, ennen kaikkea ottakaa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa pahan palavat nuolet. Jälleen kerran tämä sama sana, poneros, joka viittaa niihin pahoihin päiviin, jolloin vihollinen tuo sulle harmia, murhetta, ongelmia, asioita menee rikki, ihmissuhteita menee rikki, tulee vaikka minkälaisia vaikeuksia. Me voidaan valita sillä hetkellä valittaminen, murehtiminen, ongelmien keskittyminen tai valita uskon sana ja kiinnittää mielemme Jeesukseen. Se vaatii uskoa, että sä pystyt kiinnittämään mielessä Jeesukseen ja luottamaan siihen, että hän pitää kuitenkin huolen. Hän pitää huolen. Hän on luvannut sanassaan pitää huolen. Ja hän ei ole koskaan ketään vielä pettänyt. Ja se on erittäin tärkeää. Nyt tämä kilpi on johdettu kreikankielisestä sanasta thyra. Thyreos kilpi on johdettu sanasta thyra, joka tarkoittaa ovea. Eikö se ole mielenkiintoinen juttu? Kilpi sotilaan kädessä on johdettu sanasta, joka tarkoittaa ovea. Eli minä siis voin avata oven viholliselle, minä voin sulkea sen. Tästä et tule. Sä pistät eteen, tästä et tule. Tämä ovi on suljettu sulta. Usko sulkee oven vihollisen silmien edessä. Usko pistää oven kiinni. Vihollinen tulee ja sanoo, että no niin. Että nyt sitten lähdetään tonne noin, vihollinen tulee ja sanoo peliriippuvaisen, niin kuin mä kohtasin yhden peliriippuvaisen kaverin tuossa joku aika sitten juuri, hän sanoi, että kun tulee se paine, kun tulee se ahdistus, kun tulee se paine päälle, niin hän ei voi enää kestää sitä painetta ahdistusta, hänen täytyy mennä pelaamaan, Uskovissakin on paljon peliriippuvaisia. Mutta me emme ole turvattomia. Kun tulee se paine ja ahdistus, otetaan se uskon kilpi ja käännetään se huomio Jeesukseen ja keskitytään häneen ja kiitetään häntä, että hän on voimallinen suojelemaan ja tukemaan meitä. Meillä on nämä hengellisen sodankäynnin aseet. Meidän ei pidä alistua. Kuinka Jeesus vastasi? Hän sanoi näin. Kirjoitettu on. Ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan jokaista sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Jeesus viittasi heti kirjoituksiin, koska sanassa on, Jumalan sanat ovat henki ja ovat elämä. Ja sen takia, kun sä viittaat Jumalan sanoihin, niin silloin niihin tulee elämä, niin tulee puolustus heti. Ja sen tähden tämä on äärettömän tärkeää. Te tiedätte hebrealaiskirja 11.1, että usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan, ja ojentautuminen sen mukaan, mikä ei näy. Usko on luja luottamus. Usko on luja luottamus siihen, että Jumala varmasti auttaa mua. Hän varmasti auttaa mua. Ja ihmiselle on tärkeää myöskin julistaa. Vaikka olisit yksinkin, on tärkeää puhua, koska sä et oikeasti ole koskaan yksin. Siinä on muuten henkivaltaa koko aika ympärillä. Jumalan enkeleitä on ympärillä ja vihollisen enkeleitä on ympärillä. Ja me julistamme silloin. Me julistamme. On tärkeää julistaa. Tärkeää puhua ääneen. Liian paljon on negatiivisuutta tänä aikana, oletteko huomannut? Aivan liian paljon. Oikein kylvetään negatiivisuutta. Ja sen tähden mä itse olen halunnut pysyä kaikesta negatiivisuudesta ulkopuolella. En ruokkia sitä, vaan pyrin ainakin lukemaan. Mä luen myöskin psalmeja ääneen säännöllisesti joka päivä, koska Jumalan sanoissa on elämä. Henki ja elämä. Seuraava ase on hengen miekka. Kilvellä puolustaudutaan aktiivisesti, mutta hengen miekalla lähdetään hyökkäämään ja taistelemaan ja vastustamaan perkelettä ja lyömään vihollista ja vahingoittamaan vihollista. Oletko koskaan ajatellut sitä?
Että kun sinä käytät Jumalan innoittamia, Pyhän Hengen innoittamia sanoja vihollista vastaan, vihollinen heikkenee ja haavoittuu. Vihollinen heikkenee ja haavoittuu. Vihollista voi haavoittaa. Vihollisen voi tehdä heikoksi. Ajatelkaa nyt, että on olemassa masennuksen henkiä. Jos masennuksen henki tulee lähelle, niin se jakaa omaa masennustaan myöskin uskovalle. Mutta jos uskova vastustaa masennuksen henkeä, niin se masentuu helposti. Sehän edustaa masennusta. Sen koko olemus on masennusta. Niin kuin meidän olemuksemme on valo. Niin kuin Jumala on valo, te olette maailman valo. Siellä ei sano, te olette maailman masennus. Ei sanota niin missään. Siellä ei sanota, te olette maailman ahdistus. Siellä sanotaan, te olette maailman valo ja vihollinen on ahdistus, vihollinen on masennus. Ja kun sinä alat vastustamaan jo ennestään masentunutta vihollista, niin ei se sinä kauaa kestä. Ei mitenkään voi kestää kauaa. Vastustakaa perkele, että niin se teistä pakenee. Vihollinen on kuitenkin ovella. Se voi esittää, että hei, puhu mitä puhut, mä olen tässä ja pysyn. Se ei kestä. Se ei kestä, kun sulla on uskon ote. Se ei voi kestää, kun sulla on uskon asenne. Ei millään. Ja sen tähden Raamattu sanoo, että jos me otamme vastaan hengen miekan, joka on Jumalan sana, niin minä ja sinä, me seisomme silloin tasapainossa, me seisomme turvassa, me pysymme lujina. Meidät on kutsuttu seisomaan, pitämään paikkamme. Pitämään sen aseman, mihin Jumala on laittanut. Monet tänä päivänä ne saattaa lähteä hengelliseen työhön. Sitten tulee vastoinkäymisiä. Hetkinen, nyt tämä on epämiellyttävää olla tässä tehtävässä. Täytyy mennä pari profetiaa kysymään. Varmaan on niin, että Jumala ole oikeasti tarkoittanut mua tähän tehtävään. Ehkä mun ei varmaan kuulu edes käydä seurakunnassa, kun täällä on niin surkeita välillä ja uskovat on toisiaan vastaan. Ja ehkä taas pari profetiaa, että voinko mä jäädä vaan kotiin ja näin. Kato, siis Jumala on kutsunut meidät seisomaan. Jos hän on sanonut, että sun paikkas on seurakunnassa, sun tehtävässä on tämä, niin sä seisot siinä ja sä pidät asemassa tuntuu miltä tuntuu. Ja sä pysyt pystyssä silloin, jos sinä olet Jumalan hengen koko sota-asun pukeutunut, niin sinä et järky, sä kestät siinä paikassa, oli minkälaisia mielipiteitä hyvänsä. Tuolta kuuluu aamenta. Miten on niin, että mun vasempaan korvaan ei kantaudu? Aamen. Okei. Kolossalaiskirjeen 4, mulla on vähän huonompi kuulla tässäkin. Kolossalaiskirjeen 4:6, olkoon puheenne aina suloista suolalla höystettyä ja tietäkää, kuinka teidän tulee itse kullekin vastata. Eli hengen miekka on nimenomaan kuvaa sitä profetaalisuutta, niitä profetaalisia siunaavia sanoja, niitä rohkaisun, lohdutuksen, kehoituksen sanoja, jotka sinun suustasi tulee, niin silloin on hengen miekka tullut esiin. Niin kuin Johannes näki tämä ihmisen poja, jonka suusta tuli kaksiteräinen miekka. Ajattele, kyllä kielellä, sanoilla on tosi suuri merkitys. Ajattele ihminen, joka voi olla masentunut, niin monta kertaa hän tarvii rohkaisua. Voi olla ihminen, joka on tiukan tilanteen edessä, niin joku tulee ja rohkaisee ja sanoo, että kyllä sä selviät, kyllä sä pärjäät. Mä muistan aina sen, kun mä olin lähdössä Englantiin opiskelemaan. Mä olin niin pelokas silloin. Mä ajattelin, että ei tästä tule mitään. Mä en osaa englantia tarpeeksi. Mä muistan, kun isä sanoi siinä tilanteessa, että kyllä sä siellä pärjäät. Mä muistin ne sanat. Aina kun tuli vaikka, mä muistin ne sanat, että kyllä sä siellä pärjäät. Siis tämmöiset rohkaisun sanat on tärkeitä oikealla hetkellä. Eli ihminen muistaa ne. Ihan sama juttu, jos joku menee soimaan miekalla ja sanoo, että sä et kelpaa, sä et pärjää, sä et tule onnistumaan. Nekin sanat voi olla sellaisia, että sä muistat ne loppuelämässä. Ja sen takia sanoilla on, kielellä on vallassaan elämä ja kuolema. Ne on tosi, tosi tärkeitä. Tosi tärkeää, että sanoo oikeita sanoja oikealla hetkellä. Psalmi 150 on hyvin, hyvin tärkeä. Täällä sanotaan näin. Psalmista 49:6. Jumalan ylistys on heidän suussaan ja heidän kädessään kaksiteräinen miekka. Huomaatteko? Kun sulla on ylistys suussa, niin sulla on kädessä kaksiteräinen miekka.
Entäs sitten, jos uskovalla on kirous suussaan? Jos uskovalla on kritisointi suussaan? Jos uskovalla on moite suussaan ja moititaan ja tuodaan sitä negatiivisuutta ja meillä on oikeus arvioida ja meillä on oikeus tehdä sitä ja tätä. Hänellä on myöskin kädessä kaksiteräinen miekka, mutta ei Jumalan hengen miekka, vaan vihollisen miekka. Ja tein kerran löydön täällä psalmi 45 ja täällä on mielenkiintoinen kohta. Psalmi 145:10. Kaikki sinun tekosi ylistävät sinua, Herra, ja sinun hurskaasi kiittävät sinua. Tämä kiittää sana hebrea kielellä on yadah, joka tarkoittaa heittää ja ampua. Heittää ja ampua. Eli kun sinä kiität Jumalaa, niin sinä heität vihollista vastaan kiviä, sinä ammut vihollista. Sä sanot kiitos, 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 niin se on sama kuin ampuis konekiväärillä vihollista. Ajattele. Ajattele, vihollinen yrittää pistää meidät koko aika valittamaan. Ei tuu mitään, ei tuu mitään, vihollinen nauraa. Mutta kun sä menet, että halleluja, Jeesus auttaa mua, me selvitään tästä, sä ammut koko aika vihollista. Ja vihollisia putoilee. Tämä on mahtava, mahtava. Siis kiitoksella ja ylistyksellä on valtava voima. Valtava voima. Ja viimeinen on pelastuksen kypärä. Tämä on viimeinen varuste, joka puetaan päälle, ja silloin tulee mielen rauha. Alttiuden kengät oli ensimmäinen varustus. Silloin tehtiin päätös, pyrinkö minä tänään rauhaan, pyrinkö minä tänään seuraamaan Jeesusta. Ja nyt tulee tämä viimeinen varustus, sä koet, että nyt mun mieleni on täynnä rauhaa. Silloin sä tiedät, nyt on pelastuksen kypärä päässä. Pelastuksen kypärä pelastaa sinut sinun omista negatiivisista ajatuksistasi. Se kuolettaa sinun lihalliset ajatuksesi ja suojaa sua myöskin vihollisen ajatuksilta, mutta ensisijaisesti meidän omilta vääriltä ajatuksilta. Tärkeä asia oivaltaa. Seisokaa siis, pysykää lujana. Sä pysyt lujana, sä pysyt tasapainossa, sä pysyt turvassa, jos sulla on päässäsi pelastuksen kypärä. Jos sulla on päässä pelastuksen kypärä, sä kuulet Jumalan äänen. Silloin sana avautuu sulle. Silloin sä olet vahva käyttämään uskon kilpeä hengen miekkaa. Sulla on pelastuksen kypärä. Jumalan rauha, joka on kaikkien ymmärrystä ylempi, on varjeleva minun sydämeni ja ajatukseni Kristuksessa Jeesuksessa meidän Herrassamme. Kun sulla on pelastuksen kypärä päässä. Jesaja 26:3. Vakaa mieliselle sinä talletat rauhan. Rauhan, sillä hän luottaa sinuun. Vakaa mieliselle. Kuka on vakaa mielinen? Se, jolla on pelastuksen kypärä päässä. Hän on vakaamielinen. Eli ystävät, kannattaa rukoilla ja odottaa Jumalaa. Kannattaa erottaa aikaa aamusta ja keskittyä siihen, että Herra, mä tiedän, että minussa on tämä sota-asu. Mä tiedän, että se tulee esiin, kun sun henkes laskeutuu mun ylleni ja kuolettaa minun lihani, niin tämä sota-asu tulee esiin. Ja merkkinä siitä, että sä olet pukeutunut koko sota-asuun, on syvä mielen rauha. Silloin on pelastuksen kypärä päässä. Silloin ajatukset saadaan kuriin, ajatuksiin tulee selkeys ja silloin uskova on sotakelpoinen. Nyt on ongelma se, että on niin paljon uskovia, jotka luulee, että ei me voida saada ajatuksia kuriin. Meidän ajatukset menee ja tulee ja ihminen voi olla ajattelematta pahaa. Jos joku puhuu mulle näin, niin mä heti tiedän, että pelastuksen kypärä puuttuu. Ei ole pelastuksen kypärä päässä silloin. Psalmi 148, täällä sanotaan näin. Herra, Herra, sinä minun väkevä apuni, sinä suojaat minun pääni taistelun päivänä. Sinä suojaat minun pääni taistelun päivänä. Kaikkein tärkeimpiä asioita on suojata pää, koska täällä korvien välissä voitetaan tai hävitään kaikki taistelut. Täällä ne voitetaan tai hävitään. Jos mä en pysty saamaan ajatukseni kuriin Herran kanssa, niin silloin ne ajatukset voittaa mut. Ja sen tähden on äärettömän tärkeää päästä tähän vaiheeseen. Onko siellä vielä joku? Ei ole. Oli siellä leijona. Leijona.
Nousta ystävät ylös tässä näin kohtaamaan Herraa. Tuliko jollekin sellainen ajatus puheen aikana, että hyvänen aika, tässähän joutuu tekemään parannusta nyt elämässään? Mennään Herran eteen nyt. Tämä on todella tärkeä asia ja Herra vieköön jokaista meitä nyt syvemmälle tässä asiassa. Me pääsemme uppoutumaan syvemmälle Kristukseen. Herra Jeesus, me tulemme sinun ristisi juurelle. Me tuomme kaikki laiminlyöntimme, syntimme, heikkoutemme sinun ristisi juurelle ja turvaamme Jeesus sinun vereesi. Me tiedämme, että sinun veressäsi on valtava voima, puhdistava voima, siinä on parantava voima. Siinä on voima, joka vie pois meidän heikkoutemme. Isä, pyydä Jeesuksen nimessä, että anna veresi puhdistaa jokaisen, joka on aralla tunnolla sinun edessäsi. Anna jokaisen kokea, että sinun veresi todella puhdistaa oman tunnon luntakin valkeammaksi, niin kuin Raamattu sanoo. O Herra, me ylistämme ja palvomme sinua. Sä olet mahtava, mahtava Jeesus. Herra, kiitos siitä, että tulet tänne meidän keskellemme väkevästi profetaalisella virrallasi ja puhu, Herra, kansallesi, jokaiselle paikalla olevalle. Anna meidän nähdä, Herra, ilmestyksiä, anna meidän kuulla sinun äänesi. Herra, anna meidän kohdata sinut uudella tavalla, hallelujaa. Kiitos, kiitos siitä, että puhdistat. Kiitos siitä, että viet kansasi, teet kansastasi, jokaisesta täällä olevasta, voittamattomia sotilaita, sotilaita, joka ei anna periksi tuumaakaan, joka pysyy pystyssä kaikissa tilanteissa Jeesuksen nimessä, halleluja. Herra, kiitos siitä, että yksikään täällä oleva ei peräänny vihollis edessä, vaan vastustaa perkelettä ja se on vihollinen, joka perääntyy. Vihollinen, joka perääntyy. Sinä et peräänny, kun sä olet Jeesuksen kanssa. Kukaan ei voi sinua vaingoittaa silloin. Sä olet vaingoittumaton Raamatun mukaan, halleluja. Herra, me kiitämme lupauksista. Me kiitämme, että lupaukset on kerta kaikkiaan. Ne on annettu meille, ne on mahtavia lupauksia ja me luotamme niihin. Ja Herra, mä oikein rukoilen, että täällä jokainen voisi kokea sen, että Herra, minä olen, joka turvaan sinun veresi. Jeesus, niin minä olen arvollinen tulemaan syvemmälle Kristuksen läsnäoloon. Minä olen arvollinen siirtymään syvemmälle. Herra, kiitos siitä, että sä olet todella voimallinen tässä hetkessä poistamaan masennuksen, ahdistuksen, heikkouden, väistykönne Jeesuksen nimessä. Ja tulkoon esiin Jumalan koko sota-asu. Jumalan, mahtavan Jumalan koko sota-asu. Ja muista ystävä, se on Jeesuksen sota-asu. Se on hänen sota-asunsa ja se on sinun sota-asunsa sen tähden, että sinä olet yhtä hänen kanssaan. Herra, auta meitä aina muistamaan se todellisuus, että me emme elä enää omaa elämääni. Tämä on jollekin sanoma, sinä, joka haluat seurata Jeesusta, sinä et elä enää omaa elämääsi. Jos sinä olet antanut elämäsi Jeesukselle, sinä et elä enää omaa elämää. Sinä elät Jeesuksen elämää. Sen tähden on tärkeää, että sinä kuuntelet, että mitä mieltä Jeesus on eri tilanteissa. Pysähdy kuuntelemaan. Apu on aina tarjolla. Apu on aina tarjolla. Jeesus ei pidätä apuansa. Hän ei pidätä kättänsä. Hän haluaa antaa sinulle voimaansa, mutta sinä et ole kuunnellut. Sinä et ole pysähtynyt kuuntelemaan. Pysähdy kuuntelemaan, viettämään aikaa Herra edessä. Apu on siinä. O Herra, me ylistämme ja palvomme sinua. Halleluja. Herra, kiitos siitä, että avaat omiesi silmät näkemään juuri nyt. Avaat omiesi korvat kuulemaan juuri nyt. Me palvomme ja ylistämme sinua. Halleluja. Tiedätkö, suomalaisten yksi suurin ongelma on hiljainen rukous. Hiljainen rukous seurakunnassa. Kotona on hyvä, että ollaan hiljaa ja kuunnellaan, mutta täällä olisi tärkeää nyt, että me saataisiin rukouksen pauhu aikaan. Rukouksen pauhu sen tähden, että siinä on se virta. Kun tulee rukouksen pauhu, niin se on sama kuin kosken pauhu. Rukouksen pauhu on sama kuin kosken pauhu. Tämä tulee profetallisena sanomana sulle nyt. Jos haluat päästä virtaan, niin huuda koski paikalle. Anna tulla kosken pauhu paikalle, niin alkaa jo virta virtaamaan ja
Ja silloin sä pääset kohtaamaan elävän Jumalan voiman ja elävän Jumalan vapauttavan voiman ja Jumalan, joka kerta kaikkiaan innoittaa sua ja nostaa sua vaikeuksien yläpuolelle niin, että et sä jää sinne minkään paineen alle, vaan Herra haluaa nostaa sut ja näyttää, että hei, minun kansani on kuin kotkia. Ne on minun kansani, jotka Herra odottavat, ovat kuin kotkia, jotka nousevat Jumalan nousevassa ilmavirtauksessa korkealle, hallelujaa. Jumalan kansa ei ole laakso kansaa. Jumalan kansa on vuori kansaa. Jumalan kansa on kansa, joka asuu vuorella. Halleluja. Jumalan kansa on vuorikiipeilijöitä. Jumalan kansa nousee kaikkien ahdistusten pilvien yläpuolelle katsomaan kotkaperspektiivistä asioita. Halleluja. O Herra, me ylistämme ja palvamme sinua. Sä olet mahtava Jeesus. Halleluja. Tiedätkö, Jeesus tykkää sitä, kun häntä kehutaan. Jeesus tykkää siitä, että häntä kehutaan. Hän on kaiken kehun arvoni ja isä myös, eikö olekin? Oi Jeesus, sä olet mahtava. Jeesus, sun kirkkautesi on fantastista. Herra, kiitos siitä, että sinun kirkkautesi saa virrata tänne sun kansas keskelle. Anna Herra omiesi kokea juuri nytten parantumista. Anna omiesi kokea, hallelujaa, sitä, että sinä vapautat. Ja sinä sisar, joka murheen murtamana olet, heitä kaikki murheesi minun päälle, sanoo Jeesus sinulle. Minä pidän sinusta huolen. Minä pidän sinusta ja sinun perheväestösi huolen. Halleluja. Ylistys Jeesus. Sinä voit nyt jo purkaa sen kuorma. Tiedätkö, kuinka puretaan sydämen ahdistuksen kuorma? Se puretaan siten, että sä alat vaan kertomaan se Jeesukselle ääneen omin sanoin ja sitten ylistää häntä siitä, että hän auttaa varmasti. Hän auttaa varmasti, hän kuulee varmasti. Herra, kiitos siitä, että annat omillesi tässä hetkessä profetaalista innoitusta. Herra, me haluamme kiittää ja ylistää sinua. Me haluamme palvoa sinua. Jeesuksen nimessä tämä paikka on tällä hetkellä Jumalan valtakuntaa. Tämä paikka on Jumalan valtakuntaa. Vihollinen ei hallitse täällä. Vihollisella ei ole valtaa täällä. Halleluja. Tämä on Jumalan valtakunnan hallintoaluetta tällä hetkellä. Tämä on Jumalan valtakunnan hallintoaluetta. Vihollinen ei hallitse täällä. Täällä ei masennus hallitse. Täällä ei ahdistus hallitse. Vaan ne väistyy Jeesuksen nimessä. Tämä on Jumalan valtakuntaa.